Nyt on jo lauantai-iltapäivä pitkällä ja siivouspäivähän se on ollut. Pätivaatteetkin oli ulkona ja lakanat vaihoin ja sänky on vielä vähän sekaisin. Siis tarkoitus oli, että rupesin pesemään nyt muut ikkunat keittiöstä, mä pesin jo silloin ensimmäisillä helteillä, mutta ensimmäisillä ja viimeisillä. Mutta ei yhtään huvita. Hirveän kylmä ilma on. Vähän niin kuin ripeksinyt välillä vettä, mutta ei tule yhtään semmoinen fiilis, että pesisi ikkunoita ja vaihtaisi kesäverhot. Että nuo tuommoiset tummat pitkät pimennysverhot on tuossa välihuoneessa ja olohuoneessa, niin olokoon odotellaan kesään tullut. Jos ei kesää tule, niin ollaan sitten niillä verhoilla läpi kesän. Mutta nyt meinasin ruveta sitten leipomaan tämmöistä pavlovakääretorttua. Minä olen joskus tehnyt, en löytänyt sitä ohjetta, mutta nyt tämmöinen kotikokit.net aika paljon tulee sieltä kopioitua ohjeita, niin tämmöinenhän siinä on tuo pohja, että 4 valkuaista vatkataan kovaksi vaahoksi sokerin kanssa. Ja ohjeen mukaan siihen varovasti lisätään sitten 1/2 teelusikkaa etiikkaa ja 1/2 lusikka perunajauhoja. Ja sitten se pohja levitetään tietysti uunipellille leivinpaperin päälle ja uuni laitetaan 275 asteeseen. Alun perin lämpimään, mutta siinä vaiheessa kun kääretorttupohja laitetaan uuniin, niin lämpötila puotetaan 150 asteeseen ja siinä alenevassa kuumuudessa sitä paistetaan noin 15 minuuttia. Tietysti pitää silmällä, että ei nyt sitten palaa. Ensimmäisen kerran elämässäni tein viimeksi, muistan, että tein siitä videon ja se onnistui silloin hyvin. Niin kuin yleensä kaikki minulla ensimmäisellä kerralla niin onnistuu, mutta sitten menee pieleen, niin saa nähdä kuinka nytten käy. Ja täyte on sitten kermavaahtoon sekoitetaan jonkun sortin pakastemarjoja ja kohmeiset. Taikka siis siinä ohjeessa oli, että kermavaahto levitetään ensin ja sen päälle kohmeiset marjat. Ja sitten desi tai vajaa ripotellaan siihen sokeria, riippuen siitä, onko marjoissa. Siis siinä oli, että pussillinen pakastevadelmia ja ne on yleensä 2,5 gramman pusseja ne kaupan pussit. Mutta minä otan nyt pakastimessa, ajattelin mansikasta tehdä. Ja sitten siinä oli pakastusvaiheessa laitettu sokeria, niin voi olla, ettei tähän täytteeseen tarvii laittaakaan sokeria. Mutta minä rupean kasaamaan tarvikkeita ja ruvetaan leipomaan, ei kun koneet käyntiin. On siellä 9 astetta lämmintä, siis mittarissa, mutta ulkona on niin kauhean kylmä tuuli. Ihan kovissa puuskissa välillä ja siis ihan hirvittävän kylmä. Ei ole ihan pohjoistuuli, ainakin uutisten mukaan, niin koillisesta, mutta se on melkein pohjoisesta. Ei ole nämä virunut eikä vanunut. Ei tuosta nyt just näykkää kuhikkoilua, mutta siis siinä oli ne minitomaatin siemenet. Mutta antaapa niitä olla. Aika yksinkertaiset on Pavlova ohjeet, siis etiikkaa, sokeria, kananmunia, perunajauho puuttuu, potaattismjööliä. Ja sitten minä muutin sen verran viime hetkellä, että menin tuonne pakastimelle, että minä teen puolukasta, kun minun mielestä puolukka sopii kyllä tähän, taikka saa nyt tämän kerran sopia. Mansikka on vähemmän, kuin puolukka on aika paljon. Niin laitan puolukasta. Eli valkuaiset ja sokeri vatkataan vaahdoksi. Siihen sekoitetaan se 1/2 teelusikallista etiikkaa ja 1/2 lusikallinen perunajauhoja siiville läpi. Paistetaan ja sillä aikaa tehdään täyte, vatkataan tuo kuohukerma. Ja sitten minä melkein ehkä, kyllähän nämä voi ripotellakin, en minä tiedä onko sillä mitään eroa. Sekoittaako ne siihen kuohukermaan nämä, kermavaahtoon nämä pakastemarjat vai ja sitten vähän sokeria. Näissä nyt ei ole yhtään sokeria, että varmaan saa sen 0,5 desiä laittaa.
laittaa. Tuohon jätin tarkoituksella tuon äitienpäivän ruusupuskan, minkä meinasin viiä äidilleni huomenna. Ostettu on siis keskiviikkona ja nyt on lauantai, helatorstai alla keskiviikkona ostin. Ei normaali, siis ainakin nuo K-kaupan, nämä ei ole kukkakaupasta, koska Tuusniemellä ei ole aina kukkakauppa auki joka päivä. Täällä oli heti oli kolme, vissiin tuo, tämä ja tämä kuolivat niinku tyyliin samana iltana. Ja sitten muutenkin on mennyt jo niinku tosi huonoksi. Terälehdet karisee ja K-kaupassa on ne, mitä on aina ne paketti. Pirkkaruusuja vai mitä ne on nimeltä, ne on ollut kyllä ihan hirvittävän kestäviä, mutta nämä nyt ei kyllä sitten ollut tällä kertaa. Ne on tuolta Tuusniemen S-Marketista. Yksi on tuossa niin kuin tosi hyvän näköinen. Mutta ei siinä mitään, huomenna on vielä kaupat auki, niin pitää käydä äitille uudet ruusut. Ajattelin, että vien leikkokukkina, enkä niitä ruukkuja sinne ruukkuruusuja hoitajien sitten huolehittavaksi ne roskiin ja niinpä. No joutuuhan ne hoitajat nämäkin roskiin viskaamaan. Olen minä kyllä monesti itse kun käyn, niin sitten viskannut jo ainakin omat viemäni ja osittain muidenkin viemiä, jos on ollut jo huonoksi menossa. Mutta sen jätin tuohon nuoruustörölle, että muistan kertoa, että näinkin voi käydä. Minäpä otan tuon pikkuvatkaimen ja ruvetaan erottelemaan jyvät akanoista, eli keltuaiset valkuaisesta, ja laitetaan vatkautumaan. Mulla on se ehjä kameran kolmijalka autossa, en kehannut lähteä hakemaan. Mutta tuo kaksijalkainen kolmijalka on nyt tuettuna noihin akkusahan teräketjupaketti. Voiko vaikeammin sanoa. Mutta kaikilla epäonnistumisen uhalla niin ajattelin näyttää tämän valkuaisen ja keltuaisen erottelun. Minähän teen sen sille, eli kananmunan laitan halki ja valuutan tästä. Tietysti ette näe mitään. Valuutan tästä valkuaista jo yli, minkä valluu, ja sitten käännän tämän toiseen puolikkaaseen. Ja kallistelen ja killistelen ja koitan saada sen siitä sillä tavalla lähtemään, että ei mene hirveästi pöydälle, eikä ettei tuo keltuainen säryy. Tässä on riskissä keltuaisen särkyä, kun on terävät nämä kananmunan kuoren reunat, kun tällä tavalla irrotellessa, mutta tarpeeksi monta kertaa, kun siirtää sitä puoliskolta toiselle, niin sen saa kyllä aika hyvin. Pistetään keltuaiset jemmaan, pitää laittaa vaikka johonkin. Pitää laittaa johonkin. En heitä kuitenkaan tässä vaiheessa hukkaan, kun pitää sitä jotain ruokaa tehdä, niin laittaa siihen vaikka. Aika pieniä ovat nämä kananmunat, mutta tehdään sitten pieni kääre tulttu. Joo, oli tosi jännä se eilisiltainen Suomen MM-kisojen avaus pelistä isäntämaata vastaan, vaikka rankkarikisassa Suomi tai voittomaalikilpailussa Suomi sen sitten loppupelissä häviskin, mutta kyllä ihan hienosti minun mielestä pelasivat. Siinä oli toinen. Kyllähän se isäntämaalla on aina se kotikenttä etu ja sitten se kova paine
voittaa. Kovempi, kova paine kai se on kaikilla joukkueilla, mutta vielä varsinkin kotiyleisön eessä ja kannustaessa, niin sillä on, näin sanovat, niin iso merkitys. Ja olihan siellä ihan valtava pauhu. Ja meteli ja kannustus, mutta oli siellä jonkun verran suomalaisiakin. Oliko kolmas nytten? Sitten vielä neljäs. Sehän on, että keltuvaista ei saa yhtään mennä tuonne valkuaisen joukkoon, muuten se ei vatkaudu. On tässä ainakin valkuaista valtavasti. Siis nämä keltuvaiset on hirmu pienet ja valkuaista on kyllä siitä eestä. Nyt huomenna on se peli, mutta siitä huolimatta menen. Katonpa sitten äitin luona, kun menen kyllä ihan äitien päivänä äitille laulamaan. Vien kukkia. No. Menkö se sinne. Siinä on nyt sitten 4 valkuaista eroteltuna ja nyt pestään tässä vaiheessa kädet. Sitten ne laitetaan sinne niin. Joku kuoren siru on ruskea vai oliko sitten niissä on joskus niitä jotain höytyviä. No, ehkä se siellä menee tai ehkä minä yritän se ottaa pois, mutta sitten sinne piti mitata se 1,5 desiä sokeria ja sitten vatkataan. Sain minä veitsenkerellä ongitettua sen pois, sen semmoisen pienen pisaran ja se oli kuoren kappale. Jaa, mutta nyt minulla ei ole, onpas, desimitta sokeria varten. Uuni on tosiaan jo pöhisemässä, niin 275. Siinä vaiheessa, kun aika jännä, se on aika kova lämpötila. Ja siinä vaiheessa vasta alennetaan, kun laitetaan kääretorttu uuni, mutta tehdään niin kuin sanotaan. En minä muista tämmöistä, vaan että siitä on monta vuotta, kun minä tein. Tein videon viimeksi, en muista edes millä ohjeella, mutta sen muistan, että tein. Ja se onnistui todellakin kyllä hyvin. Sinne meni nyt 1,5 desiä sokeria ja nämähän minun videot ei ole mitkään, missään tapauksessa mitkään terveys tai mikä terveyskanava tämä minun kanava, niin kuin näette ruuvanlaitosta ja leivonnasta, että on kyllä semmoisiakin kanavia varmasti olemassa, missä keskityttää ihan vaan pelkästään terveellisten ruokien ja leivonnaisten tekemiseen. Nyt tuli mieleen siitä kesäkurpitsapaistosta, kun tein nytten alkuviikosta. Niin joku YouTube oli poistanut tai sitten kommentoi ja itse sen kommentti, että ei ole kyllä todellakaan ainakaan kevyttä ruokaa. Niin ei ole semmoinen tarkoituskaan olla. Tietysti olisi hyvä pyrkimys ja välillä tulee tehtyä kevyemmin onneksi todellakin. Mutta esimerkiksi siitä kesäkurpitsa, siitä tuli niinku siitä kesäkurpitsapaistoksesta suurin osa raaka-aineista oli siis kesäkurpitsaa, mikä minun ymmärryksen mukaan on kyllä todella terveellistä. Eli se oli kasvista ja sitten siinä oli hernemaisti paprika, mitkä on kasvista. No, jos ruvetaan ruotimaan, niin minkä verran on herneissä energiaa ja niin päin pois. Mutta sitten esimerkiksi jauheliha oli 17% rasvaa, eli suhteellisen kevyyttä. On olemassa kevyempääkin, mutta
se oli määrältään sopivan kokoinen pakkaus, niin sen takia sen otan yleensä sitä 10 tai nytkin mulla on jääkaapissa. En ole siis provosoitunut, mutta haluan vaan kertoa, että jos ketkä ei tiedä, niin nytkin otin tuon 10-prosenttisen naukajauhelihan. Yleensä tuota otankin. Mutta silloin ei sitä varmaan ehkä ollut ja sitten tarvitsin isomman määrän, niin sen takia otin sen isomman paketin. Siinä oli, paljonko siinä oli, 600 grammaa tai jotain. Niin kuin, että jos joku on päässyt siihen oletukseen, että minä teen, niin kuin yritän valistaa ihmisiä terveellisempään ruokailuun tai muuta, että jos minä itse mainin, että on ainakin kevyyttä ja no, juustoraaste ei ollut kevyttä, mutta mieluummin minä käytän sellaista juustoraastetta, mikä sitten maistuu jolta, olipa sitten suomalaista tai ulkomaista. Mutta se oli kyllä tosi hyvä ja sitä ostan jatkossakin. Että se oli kyllä varmasti ihan rasvasta, mutta sen määrän, minkä siihen meni, niin kyllä minä sen kestän. Että ei ole, minä olen silleen terve saanut olla, että ei ole tähän ikään mennessä ollut kolesteroli eikä sokeri. Eikä mitään muutakaan ongelmaa, niin tietysti pitää pyrkiä, ja kun ylipainoa on, niin pitää pyrkiä kevyempiin vaihtoehtoihin. Mutta tämä tästä. Että sitten tuntuu, että niin kuin ei kaikille, eikä tietysti ei näitä videoita teekään sille, että kaikkia haluaisi miellyttää, kaikille ei käy, vaikka kuin yrittäisi tehdä niin kuin terveellistä tai kuin yrittäisi tehdä osaavasti ja kasvattaa eläimensä osaavasti ja viimeisten kirjaoppineiden sääntöjen mukaan, niin silti ei niin kuin aina mene kuitenkaan kaikkien mieliksi, kun on tuhansia seuraajia, kymmeniä tuhansiakin jo minun videoilla seuraajia. Mikäs mulla tuli siitä koiran, siis joo, siitäkin siitä, että kyllä tiedän, olen lukenut, voi olla, että olen jo huostanut tästä koiran, olen lukenut monenlaisia koirakirjoja ja koiran kasvatuskirjoja ja ohjeita, mutta silti minä niin kuin omalla maalaisjärjellä tunnun kasvattavan noita koiria, niin ja tietysti kun tuntee koiran ja koiran luonteen ja Lissuakin on pikkuhiljaa oppinut tuntemaan, niin siitä vaan eräs antoi neuvoja, että niin kuin ei saa koiraa koskaan torua, kun Lissu lähti tuohon näinhän minä, missä se on menossa tuossa kuusikossa haastelemassa toisten koirien jälkiä, niin sitten kun se tuli, huusin ja huusin ja ei malttanut lopettaa, sitten kun se tuli, niin minä sitten sanoin, että hyvin tuhma tyttö. Niin se oli niin kuin kirjan oppineiden mukaan se on väärin, että ei pidä koiraa torua, että minun olisi pitänyt kehua, että hyvää, hienoa Lissu, kun hyvää kun tulit ja hyvä kun läksit pihapiiristä pois, vielä parempi kun palasit, mutta jos ymmärrätte mitä tarkoitan tai jos ette ymmärrä, niin antakee olla. Ei tästä tullut vaan aina mieleen ja miettii itse ja että aina kaikkiin kommentteihin en kerkiä vastaamaan, enkä yleensä aina viiveellä, vuorokauden viiveelläkin monesti, ja käyn aina läpi jotkut kommentit, jää sinne muiden joukkoon, että ei tule niin kuin sitä ilmoitusta tai ei huomaa. Että sitten päivien päästä saattaa huomata. Mutta nyt huomasin vaan sen, että se kommentti siitä, että se kesäkurpitsapaistos ei ollut todellakaan kevyttä ruokaa, niin se oli poistunut se kommentti. En kerennyt siihen vastaamaan pahoitteluni siitä. Sitten näkyy olevan jotkut ihmiset kommentoivat. Sama ihminen kommentoi kahdella, kolmella, neljällä eri profiililla. Niin semmoistakin on, mutta tähän on tottuminen ollut, mitä minä nyt olen 5 vuotta tehnyt näitä videoita, vai neljä vuottako. Mutta nyt laitetaan, kuulkaa, koneet käyntiin ja peukut pystyy, että saataisiin aikaan oikein maukas ja erittäin epäterveellinen pavlova kääretorttu. Jokohan se alkaisi olla kova vaahto. Ainakin jääjonoista vatkaimista tuo kuvio tuohon. Kyllä se varmaan on.
Sitten siihen piti sekoittaa se perunajauho ja se on mitattuna tuossa ruokalusikallinen ja sitten puoli teelusikkaa etikkaa. Onhan se kova vahto, kun pysyy noissa vatkaimissa. On ainakin hyvin onnistunut vahto. Vatkaimet pyykkiin hurlum hei, että saadaan sitten vatkata tuo kerma. Ja nyt minä pistän sitten, kun varovasti oikein sanomalla sanottiin, yltääkö tämä nyt tuohon vaahtoon, niin pistän siivillä läpi. Sepä menee tuon pienellä siivillällä kans ihan mainiosti. Ja pitää ottaa tuo teelusikka, että saa nyt oikein täsmämitallisen tuota etikkaa. Tuo teesiivillä ei ainakaan. Yllä tuonne vaahtoon. Nyt minä tarviin taas kaksi kättä sitä, kun kameran laitan tähän, niin työ ette näe mitään muuta kuin tuota kulhoreunaa. Mutta en minä nyt tiedä, onko tässä mitään näkemistäkään. Jaa, se teelusikka unohtui. Onko mulla tässä lähellä tämä luottoteelusikka? Onhan se. Minä nyt en tähän laita mitään oman sooloilun mukaan vaniljasokeria. Minä kaihan ensin etikan tuohon kameroiden ulkopuolella, niin selostan kaihan tuohon korkkiin. Ja siitä otan sitten siis todellakin puoli teelusikkaa. Minun ymmärrys ei sitten riitä, eikä kotitalousopit niin pitkälle, että mikä idea tässä tällä etikalla on tämän. Pehmentääkö se jotenkin tuota vaahtohirve imeläähän tuo on tässä vaiheessa. Siinä on nyt puoli teelusikkaa. Etikka olisi mulla muuten ollut näitä Tupperwaren mittoja niin 2,5 millilitrankin mitta, mikä olisi ollut tasan teelusikallinen, mutta veikkaanpa, että tässä on aika lähelle. Pistänkö minä tämän nyt sitten ihan sekoittamatta tuonne vai pitääkö minun ottaa nyt. Pannaanpas tuo korkki ensin kiinni. Sitten otetaan sekootin. Vähin erinteisesti olisi voinut tämän laittaa, mutta kun ajatellaan miten pieni määrä siinä oli, eli vaan ruokalusikallinen, niin enpä toivo ainakaan, että onnistun tämän pilaamaan. Minä näytän kohta teillekin. Sitten minä luritan tämän etikan tuonne. Kyllä se ainakin sitä tekee juoksevammaksi. Näyttää nyt, ei ole kosteiluuttu nyt tuossa kulho alla, niin ei pysy paikallaan. Kyllä ne varmaan nyt on sekaisin. Sitten vaan pellille ja uunia pienemmälle ja peltiuuniin. Siltä se näyttää nyt, että ihan jämäkkää vaahto on ja lastalla sen siihen levitin ja nyt minä laitan se uuniin. Ei se ole palannut, kyllä se sitten vissi aika nopeasti tuo uuni jäähtyykin, kun muhkeilta näyttää. Sitten se kumotaan 5 minuuttia on vielä paistoaikaa jäljellä. Sitten se kumotaan tuohon sokeroidulle leivinpaperille. Ja nyt minä laitan tuon täytteen tekkeytymään, vatkautumaan. Sillä aikaa minä tein, että laitan uuniin valmiiksi erittäin terveellistä. Siis siellä on pohjalla pari kesäkurpitsan puolikasta.
Ja sitten on tuo jauhelihaa, sipuli, seos, mitä jäi tähteeksi silloin, kun alkuviikosta tein tota kesäkurpitsapaistosta. Se oli ollut pakkasessa, mutta näin sen siihen nyt ripottelin. Siihen pistin nuo kananmunat, keltuaiset, mitkä jäi äsken yli. Nyt muuten rupesi aurinko paistamaan. Ja sitten on tuota kuoreton, Kivikylän kuoreton kalkkuna grillimakkara, niin semmoset pistin siihen kanssa. Ja nyt laitan tätä juustoraastetta pintaan. Ja sitten laitan uuniin, kun saan tuon kääretortun pois. Siltä se näyttää nyt. Kyllä se on nyt valmis. Ja nyt minä humpsautan sen tuohon. Vähän irrottelen näivin paperia täältä reunoilta ja sitten humpsautan tuohon sokeroidulle leivinpaperille. Välillä käyttää Jesse ja Lissua ulkona. Jesse nyt ei tarvitse sen kummemmin käyttää, kun päästään vaan välillä ulos ja välillä sisälle. Aurinko paistaa kyllä, mutta ehkä pikkusen lämpimämmälle tuntuu tuo tuuli. Olisiko se kääntänyt suuntaa tai hiljentynyt, mutta kyllä puut vielä heiluu. Nyt on lämmin kyllä, kun aurinko paistaa. Tämä tulee sitten loppupäiväksi ulos, kunhan saan tuon kääretorttu homman valmiiksi. Jos mulla olisi mascarpone juustoa, niin minä olisin laittanut tähän sitä, ettei olisi ihan kokonaan kermasta minusta tympeen makusta pelkälleen, mutta mä annoinhan se nyt tämän kerran. Ei ole mulla mascarpone juusto rahkaa, olisi kyllä. Meinasin, että laitanko sitä, mutta tehdään nyt tällä lailla. Siinä on joku 3 desiä noita pakastimesta otettuja kokonaisia puolukoita. Kyllä ne sitten antaa väriä, kun ne rupeaa sinne sulaamaan, mutta nythän se olisi tarkoitus tuo, minä kokeilen, onko tuo kääretorttupohja jäähtynyt sen verran, että uskaltaa laittaa tuon täytteen ja sitten löysälle rullalle käskettiin kääriä. Kääriästä tuli mieleen, että tänä iltanahan ne on Euroviisun finaalit sitten, että kyllähän se pitää kahtoa, kun ei ole varsinkaan, kun ei ole jääkiekkoa, mutta tuota, hirmu myöhään ne on. Pitää koittaa sinnitellä. Siinä on se ohje, jos joku haluaa sen siitä kopsata, mutta löytyy ihan, laitoin Googleen hakusanaksi Pavlova kääretorttu, niin löytyi monia ohjeita ja tämän minä siitä nappasin. Vaikutti helpolta. Siihen minä vaan lusikoin sitä ja nyt levitetään. Ja jos ei kääriydy rullalle, niin tämä aika ohut on minun mielestä kyllä tämä, että menikö sitten liian kuivaksi. Ei olisi pitänyt kuin iso pelti, niin ei olisi pitänyt ehkä niin laajalti sitä levittää. Melkein reunoja myöten levitin sen kyllä tuolta jo lohkes. Niin jos ei kääriydy rullalle, niin sitten laitetaan täytekakuksi, eli leikataan kahtia tai kolomia. Kyllä se kääriytyi ihan hyvin rullalle. Täältä toisesta päästä lohkeili tälleen, niin saatanpa napsia suuhun nämä. Olisin voinut vähän löysemmänkin rullan tehdä, tai nyt olisin voinut hyödyntää sitä niksiä, minkä eräs seuraaja kerran laittoi, että kääriä niin kuin täältä päin. Että tulee lyhyempi, mutta muhkeampi sitten tuosta kääretortusta, niin nyt olisi kyllä voinut sitä hyödyntää. Koska tämä näköjään oli aika ohut pohja, olisi pitänyt olla isompia kananmunia tai laittaa useampi valkuaine, en arvannut. Mutta tästä voi tehdä vaikka leivosvuokaan leikelle leivoksiksi noita, mitä hullua, ihan hyvää se on, vaikka on ohuempi rulla, ei ole mikään semmoinen niin muhkea. Mutta tuota, nythän se menee sitten paperin kääritään tuohon leivinpaperiin ja jäähtymään. Verannalle voi hyvin viiä, nyt on sen verran viileitä.
Siltä se näyttää sisältä, että leikkasin tuosta päätypalat pois, kohta päästään maistelemaan. Mutta ohuempi on tämä kuin mitä minä silloin kun viimeksi tein, mikä ohjelle ei ollut, pitää ehtiessä videoja kahtoa. Mutta maku on varmasti ihan yhtä hyvä. Ruokakin olisi valmista, mutta syyvä nyt jälkiruoka ensin ja sitten minä maistelen ihan itsekseni tuota ruokaa. Työ kyllä uskotta sen sanomattakin, maistelemattakin, että se on hyvää. Ihanalta näyttää ilma nyt, kun on pilvet alkaa väistyä ja näyttää tulevan aurinkoinen ilta, mutta onko se taas sen eilä, että pakkas yö tulee? En tiedä. 11 astetta on jo kuitenkin lämmintä, mutta ei siellä niin lämmin ole. Tuo tuuli on vielä aikana, vaikka jossain mihin ei tuule, niin sitten on ihan lämmin, mutta päiväkahvit join tuossa aikaisemmin, rupeaa kello olemaan 4 tuntia jo mänöillään, niin nyt ihan keltaisen Jaffan kanssa niin tätä Pavlovan kääretorttua puolukka täytteillä. On se semmoista. Hapan imeilää, kun on happamat marjat ja imeillä tuo torttupohja. Hyvä on. Ei käy kieltäminen. Pitää nyt miettiä, ilikinkö mä tämän viian vai tienkö vielä toisen, niin no kerma loppu kyllä. Meinasin vie äitien päiviksi sinne äitin hoitopaikkaan. Kyllä. Ainakin maun puolesta, niin kyllä pystyy viemään, että on kyllä tosi hyvää. Jos ulkonäkö ei ollut ihan niin hyvää kuin mitä silloin, kun ensimmäisen kerran tein. Niin se aina käy näköjään useimmiten, että ensimmäisellä kerralla joku outo vierasohje, niin saattaa onnistuakin tosi hyvin. Ja toisen kerran ei sitten ihan niin hyvin. Ei tässä muuta ole vikkaa tai vikkaa on mitään, mutta ero ei ole muuta kuin tämä on ohuempi. Ja sitten siinä muistaakseni laitettiin leivinpaperille, pellille ensin noita mantelilastuja ja sitten laitettiin se, lusikoittiin tämä marenki siihen. Ja sitten kun sen kumos, niin siinä oli paahtunut tuo mantelilastu koristelu jo valmiina, että tähän ei nyt tullut muuta kuin tuota sokeria vaan. Mutta tämmöisillä askareilla lähdettiin kohti viikonloppua ja aamupäivästä ette tiedä mitään, kun en viittinyt kuvata, kun ei ollut tosiaankaan mitään muuta kuin siivoamista. Mukava, ihana fiilis on aloittaa nyt lomaa, kun on kotiin siivottu ja vähän jotain leivottukin ja sitten jos vielä vähän jotain jo tälle päivään, niin tuolla pihallakin saisi mielestä jotain tehtyä. Mutta katsotaan. Oikein jännää Euroviisu-iltaa semmoisille, jotka Euroviisuja seuraa ja palataan. Heippa!